Ahmahan tässä on siksi, että pystyy keskeltä johtojenkin alkaa teippiä kiertää. Kaksi kumirullaa pyörittää kiekkoa. Toinen kumirullista, kun osuu hahloon, toinen rulla jatkaa pyörittämistä. Moottori on peräisin vanhasta kirjoittimesta, jossa oli ennastaan pieni vaihde. Muovilevy pyörii 7 kuulalaakeroidun urapyörän varassa. Virta moottoriin tulee 3 sarjaan kytketystä 18650 akkutyypistä, joka tekee yhteensä jännitettä noin 12 volttia.